Mitä jos rakennuksia voitaisiin siirtää ja käyttää aina uudestaan eri tarkoituksiin? Se on mahdollista Adapteon kiertotaloudellisen rakennuskonseptin avulla. Rakennuksiamme voidaan muuttaa, käyttää uudelleen, suurentaa ja pienentää ja mukauttaa muuttuviin yhteiskunnallisiin tarpeisiin. Koulusta voi tulla palveluasuntola, toimistosta päiväkoti. Näin minimoidaan purkaminen ja jätteen syntyminen. Resursseja käytetään yhä uudelleen ja uudelleen, rakentaen kiertotaloudellisesti. Näin luomme mukautuvia yhteiskuntia tulevaisuutta varten ja näytämme tietä kohti kestävämpää teollisuutta.